I mean, man, that like. Sä hajottat sen startin tolleen. Sä pidät sitä vähän aikaa ja sit sanot kaasun. Meillä on aika kahdelta. Se on siellä koneella sulla varmaan, Hammarberg abortti. Täälläks se tehdään? Ei tänne nyt ihan noin vaan tulla. Mä haluan tällä yhtään sekaan pakon tarvis. Aika oli varmaan varattu teille. Joo. Monennelleko viikolla? Viidennellä. Itse toimenpide ei vie kauan, mutta potilas jää tänne sitten lepäämään. Aloita. Tässä nyt kestää hetken aikaa ennen kuin me päästään aloittamaan. Aloita! Se on ihan uskomattoman löysä. Sellainen kuihtunut. Se on niinku semmonen tyhjä niinku pussi ihoa. Ja siis ne pallit, ne on niinku isommat kuin se itse asia. Ah! Iiris! Etteikö te ole eronnut? Tässä on ollut kaikenlaista. Minä menen nyt avaamaan. Tässä on nyt edessä kiusallisia hetkiä. Pojat tutustuu Sofiaan, Eevi keittelee kahvit, minä kohtaan tämän Sofia Safkamaleijaa. No mutta, tämähän on ihanaa. Tämähän on tosi supertilanne. Terve kaikille. Hei. Moi. Hei. Hei. Leena. Sofia, Eevin koulukaveri. Hei, Faija varmaan kohta selittää kaiken. Joo, det är precis som när Jaakko köpte stringtrosor till mig i födelsedagspresent. Tack för svamp i underlivet, älskling. Fortfarande här då. Louise Armstrong, väärin. No ei tasan ole väärin. Herra Jumala, lapsikin tietää. Ensimmäinen ihminen kuussa oli Neil Armstrong. Neil Armstrong? Ai se pyöräilijä, jolla on yksi kives. Kella on yksi kives? Lance Armstrong. Siis kuka on Lance Armstrong? Se pyöräilijä. Siis eihän tässä nyt kysytty kuinka monta kivestä sillä oli, vaan että kävikö se kuussa ja se kävi. Sofia. Louis Armstrong oli jazz-laulaja. Ja montako kivestä hänellä oli? Niin, kukaan ei tiedä, joten vastaus oli oikea. Ei, sä vastasit Louis ja oikea vastaus on Neil. Hei, saako täällä olla epätäydellinen? Saako? Joka tapauksessa sillä oli yksi kives enemmän kuin tällä insinöörillä tässä. Noppa. Mehän brukaa säga att jag är snygg. Hei, Eevi! Moi! Moi! Moi, mitä kuuluu? Ihan jees, samaa vanhaa. Ei, kun mitä kuuluu tänne. Tänne näin. Äläkä nyt sano, että kaikki on hyvin, kun mä kuulin, että sä oot just eronnut. Hei, saa huutaa. Ei tässä mitään hätää. Eikä, kun nyt kato, nyt huudetaan yhdessä. Huudetaan. Nyt ei huudeta. Ei, kun nyt huudetaan!